eilen. Eräviikinkien ylivoima oli erittäin tappavaa, kun kolme ylivoiman maalia siinä painoivat. Ja Kostilehto siitä heti lähivaparista saa taiteiltua pelin 1-0 ja Oulussille taas tämmöinen totuttu salama-alku. No tää on ollut tämän kauden vahvuus joukkueella, että ovat tulleet aika hyvin peleihin, varsinkin tulokselle. Ouls karvauspeli laittaa nyt tämän Eräviikinkien ykkösketju vähän ahtaalle tuolla oman maalin takana ja varsinkin Tuomas Ahon hyvä levitys ylöspäin ja Mika Moilanen meinaa saa pallon väliä. Siinä Joonatan Lindholm. Ei mitenkään mallikkaasti kyllä Ouls viisikolta tuo tilanne pelattu ja Ervi Ykkönen hyvällä laadulla. Niin. Juselius Jalonen pakkipari kaksikko hyvin liikkuu nyt Erävingillä. Pallon Juselius levittää keskustaan. Ja siellä Eetu Sorvali laittaa hienon kuvion päätteeksi pallon sisään. Oli mallikkaasti liikuteltu tuota Olssin viisikkoa. Joo, kyllä se näyttää olevan selkeä suunnitelma, että kolmonen ja kakkonen niin käy pelaamassa pientä huilia ja pyrkii vaihtamaan niin, että Kukkolan porukka pääsee aina tulemaan pallolla kentälle. Että, Naumanen aina paljon puhuu siitä, että pitäisi pystyä touhuaan pallon kanssa ja olemaan vastuullinen, niin nyt on niin kuin Ervi ottanut kyllä aseet sillä lailla niin kuin käsiin se. Taas hienosti ykkössektoriin pelattu maalipaikka ja maali. Kyllä, Lauri Kapanen. Pitkästä aikaa Eräviikinkien kolmosketju pääsee kentälle. Kostilehto kantaa Yläpeltoseen. Ja peli on 2-3. Ollut siltä pirteä erä alku ja nyt se palkitaan maalilla. Joo, Kostilehdolle ottelun toinen maali ja ensimmäinen kahden maalin ilta. Salmi maalin takaa. Levitys. Rosendahl pääsee tähän Salmi alakertaan. Juselius Jalonen ampuu. Ja taitaa Otso Thornbergin jalan kautta mennä sitten sisään. Joo, hyvän korkunen laukaus tuossa Jalosella. Vähän pelipaikat vaan vaihtuu nytten. Selkeästi Karvonen tulee tänne vasemman laidan puolelle rakentamaan peliä. Kivio ja Ruonakangas. Ruonakangas ampuu! 3-4, kuten sanoit, että Ruonakankaan laukaus on myrkyllinen, niin nyt se sitten puhuu heti 3 sekuntia aikallisen jälkeen. Mentiinkin tuon pyöräytyksen kautta tuolta maalin takaa, että saadaan toi piikki niin kuin häiritsemästä. Sorri Kivio ja Valte Karvonen yrittää poikkaria. Alatorvinen ja avunpalloa saa. Ja Alatorvinen ampuu! Ja peli on meillä tasaan. Se oli kohtalokas 5-3 vastaan ylivoima. Olsi saa siitä sen 2 maalia taiottua. Nyt tunnustus tuonne keltaisten valmennuspenkille, että hyvä reagointi. Classic-pelissä tuosta aika myrkyllisesti pisti sitä palloa tuosta pikkukulmasta. Että katsotaan, pystyykö Vinski. Ei tarvitse ainakaan tässä ylivoimassa nyt miettiä sitä, että Markus Salmi laittaa siitä tutulta tontilta pelin 5-4. Kiviöltä hyvä levitys Ruonakankaalle. Ruonakangas syöttö vähän epäonnistuu. Kivio ja Alatorvinen ampuu. Hieno levitys Kiviojalta ja Alatorvinen tinttaa pallon ja peli on 5-5. Monesti olisi ylivoimasta puuttunut sellaiset pelaajat, jotka pystyy laadukkaasti ampuu suoraan syötöstä, niin Alatorvinen näköjään pystyy. Niin, ja mä luulen, että se on nyt ollut vaan ihan selkeä ajatus, että aina kun vaan mahdollista, niin heidät otetaan pallolle, mutta Olssi on pystynyt sillä lailla niin kuin järkevöittämään tuota omaa pelaamista, että ei ole tarjonnut Erville niin pitkiä pallollisia pätkiä ja ei ole päässyt vaihtamaan, että niin kuin nyttenkin niin Mika Moilanen. Tämä oli hieno maa. Joo, Moilanen on näissä hyvä siinä. Pikkusen virrankari nukkui tuon tolppapuolustamisen kanssa ja tarjosi Moilaselle hyvän saumaa. Toisessa erässä niistä vihellettiin jäähyjä, niin nyt on sitten pistetty pilliä vähän enemmän tasoa. Kyllä tuomarimentaliteetti, että ei halua niin sanotusti helpolla jäähyllä. Kun Tuukka Kivio ja samaan aikaan laittaa pallon sieltä Santtu Strandbergin kainalosta sisään. Oli juuri sanomassa, että tuomarit eivät niin sanotusti helpohkolla rikkeellä halua peliä ratkaista. No, minä nyt ehkä tässä on vähän väärä ihminen sanomaan, mutta
Hartikainen ei mieti sitä, että mitä on kellossa ja mikä on tilanne. Aivan oikein. Veikkasit, että... Oli hieman oli päivittänyt, vei vielä kerran kämmenellä. Että... Kyllä. Lauri Kapaselta ilkeät veivit. Ja Ovinski voi ruveta risun kamoja. Ja... Sorri vie hienosti vielä pitkälle kämmenelle ja... Syöksyä tuonne jalkoihin. Aholta likaiset veivit ja... F-liigan some-osasto, niin pikkusen tuli mahlaa lahkeeseen, pääsevät tuolla herkuttelemaan. Ei mikään huono yritys, mutta vähän tommonen väsynyt kuitenkin. Meni taaksepäin, mutta annetaan nyt mennä. Annetaan mennä. Kun siinä meni sekä pallo että pelaaja, mutta tuota, annetaan tämän kerran käytössä. Rankkimailla. Oi, yritti hienoa, mutta puikot oli kiinni. Hyvin, Iiro. Luki tuonne. Ai. Haki tuommoista Petteri Kääriäismäistä rankkaria.